Moikka! Tänään tehdään lohi, tiikeri, katkarapu, vartaat. Grillikausi lähestyy. Tämä ruoka kannattaa muistaa myös silloin. Eli täällä on kuorellista jättikatkarapua, tämmöistä tiikerikatkarapua. Ja se, että tässä on kuori päällä, niin on sen takia hyvä, kun me grillataan näitä, että kuori suojaa hyvin sitten sitä kypsymiseltä tätä lihaa. Se pysyy mehukkaana ja hyvänä. Seuraavaksi laitetaan sitten maissia. Tässä on tämmöistä minimaissia. Voi hyvin käyttää myöskin sitä isoa maissia, eli leikkaava viipale. Kun sitten laittaa tikun sieltä reiästä sisälle, niin se on helppo grillata. Sitten on lohta. Ja lohen kohdalla kannattaa muistaa tätä paksua rasvaosaa, ei kannata hirveästi jättää siihen, että talvellahan sitä vähän enemmän mitä kesällä. Sitten meillä on punasipulia, ja tämä on esikeitetty. Se kannattaa esikeittää, jotta se varmasti kypsyy hyvin siellä grillissä, koska tuo rapu tulee hyvin nopeasti. Esikeitetään nämä ja leikataan aina lohkoiksi. Paprikaa vielä, vihreää paprikaa, joka tuolla grillissä kypsyessään sitten maku muuttuu makeammaksi ja kestää hyvin myöskin lämpöä. Tämmöiset herkut vartaisiin ja nyt sitten aletaan pujottamaan. Ensimmäisen laitetaan rapu. Sitten minimaissia. Tää lohta. Punasipulia. Ja viimeisenä paprika. Ja koska meillä on tämmöistä lohirapuvartaa, niin laitetaan vielä toinen rapu tuonne päähän, niin se on kivan näköinen. Värikäs, kaunis varras, jota sitten lähdetään kypsentämään tuolla uunissa. Ja varrastikusta kannattaa aina muistaa se, että liotetaan etukäteen joko öljyssä tai vedessä, niin silloin ei se lähde sitten niin helposti palamaan siellä grillissä. Uunin grillivastuskin on aika kuuma, että sekin voi jo sytyttää tällaisen tikun palamaan. Vartaat on kasattu 2 per henki ja nyt sitten pieni öljykerros pinnalle. Ja tämän jälkeen niin käännellään vähän vartaita, että saadaan öljy kauttaaltaan näihin. Sen jälkeen vielä takas, että saadaan tuo öljypinta tuohon yläpuolelle. Ja nyt siirretään vartaat uunin grillivastukselle. Grillivastusta kannattaa käyttää huomattavasti enemmän. Se ei kuivata tuotteita, vaan se kuorruttaa ainoastaan. Eli monin asio lämpimiin, voileipiin ja muihin, niin käyttäkää grillivastusta useammin. Noin vartaat saati uunista. Ja nyt tässä vaiheessa sitten suola ja pippuri pintaan. Sitten vähän tuoretta salaattia, jääsalaatti, hyvä rapea salaatti tähän, tuommoista rouskuntaa oikein, ja sitten limelohkoja, josta voi sitten tuohon vartaan päälle vähän puristaa raikasta happoa ja semmoista sitruunaista makua. Tämä oli meidän pikkulauantai superherkku, me nähdään huomenna torstaina, siihen saakka moikka! To be continued.